kun siinä saatiin myös tämä Vepsukini kannattajan hieno tifo meille kuviin. Ollut tähän tunne meillä jo 100 vuotta. Ja ihan jotenkin nyt katsoo viimekin kautta ja katsoo Pyry Hannolaa ja katsoo miten hän nyt tällä hetkellä tuolla kentällä kirmaa, niin on isoja asioita tapahtunut kyllä sanotaanko puolessakin vuodessa. Kymppipaita koristaa myös ja kultaisena selkää ja antaa ihanan syötön sinne takatolpalle. Eikä voi uskoa todeksi, että kukaan ei ole sitä jatkamassa häkkiin. Ja näyttäisi, että Hannolla on ilomielin ottanut sen vasta. Gask. Karjalainen nyt on laidalta tullut enemmän keskustaan ja Paananen murtautuu boksiin. Katsele, missä avaan menee! Ja nyt on mahdollisuus! Ja Gask on siellä viimeistelemässä. Viittoilee käsivirhettä, mutta kulmapotkua näyttää kuitenkin Ville Nevalainen. Hieno liike. Sitten tulee Bokersille Sauma, lähtee kokeilemaan, vaikka on aika monta ukkoa tiellä. Chikale, nyt oli terävä harhautus. Keskitys on kaunis, mutta Paunio, ihan mieletön seivi. Ottelun ja reilusti paras maalintekopaikka. Siinä se iso paikka, se mahdollisuus tulee. Ytönen taisi olla jatkamassa. Olipa kermainen pallo nyt Chikalella. Chikalelta noista pitäisi kyllä pystyä melkein upottamaan, mutta Paunio sanoi ei. Toinen jakso pääsee Vaasan Hietalahdessa alkamaan, kun aurinko hieman tuolla laskee jo. Ja varjo tulee myös nyt Hietalahden kentän päälle ja takkia alkaa aika monet fanit täältä nyt sitten repuistaa kaivelemaan, kun sieltä lähtee ensimmäinen laukaus! Ihan mieletön! Martti Haukio ja herra jesta sentään, minkä teit! Huheja! Tämän kauden hienoimmista maaleista ehdottomasti ihan voidaan melkein jo nyt julistaa kauden hienoimmaksi maaliksi. 35 metriä nyt nopealla veikkauksella matkaa. Ihan mieletön vasuri, sieltä toppari toinen kansan virittelee ja nousee vielä, kun se on siellä yläkulmassa. Ei ole hyökkäjä toimistossa jatkamassa. Matse Bokensä pikkaisen myöhässä. Nyt Fati tulee hyvin taustalta, riistää pallon. Ahiamo nyt sitten on kuitenkin pallon aivan suoraan Karjalaisen juoksuun. Hannolla lähtee juoksemaan pystyyn. Siinä myös pelataan. Hannolla pudottaa Karjalaiselle. Karjalainen virittelee. Lentä laukaus lähtee. Se ottaa pikku osuman matkalla. Miika Niemen jaloista vai kuka siinä oli? Hyvärisen jaloista. Ja siitä sitten Marttinen ottaa. Lauri Laine tulee hyökkäykseen ja Ofori sitten tuonne oikeaan laitaan, mutta nyt tulee kuitenkin Bashkirov. Bokers kätä keskelle. Bashkirov ottaa kakkosen pallon suojaa, pelaa vielä siihen tanskalaiselle viereen. Chikale, oi kiva pikku kanta pää sieltä Bashkirovilta ja Chikale pääsee ampumaan, mutta korkealle karkaa. Tämä yritys. Lainen ihan ymmärrettävästi suivaantumaan, kun vähän antoi vauhtia sinne seinään päin. Sieltä lähtee nyt kulmapotku takatolpalle ja sieltä tulee kuitti. Juuri kun pääsin sanomasta, että eipä ole nyt Jaime Morenoa kummemmin sieltä löytynyt, niin sitten totta kai nicaragualainen nousee korkeimmalle ja puskee kauniisti SIK-tasoihin ja näin Marttinenkin joutuu antautumaan. Moreno näin rakentaa erinomaisen viime kauden ja hyvän talven päälle. Liigakapissa 4 maalia ja nyt tämän kauden avausosuma myös Veikkausliigassa ja onhan se hieno.
Hannola keskittää. Karjalainen, nyt on karjalaisen sauma. Siinä se tulee, huikea on keskitys. Ja on mahdollisuutta SIK:lla mennä. Katsokaa tätä palloa. Löi suoraan karjalaisen päähän, jonka jatko kuitenkin oikealta. Näinkö vai Pohjanmaan derby olisi päättymässä tasan vai vieläkö? Vieläkö tässä yksi maali jomala kummalta löytyisi? Laiter on muuten nyt aika härkämäisesti tullut ja kyllä sisään ja hieno syöttö! Ronion! Paunio! Upea jalkatorjunta taas kerran ja nappaa tämäkin kiinni. Siinä se Vepsun sauma tuli. Mennä takaisin johtoasemaan, mutta... Ja näin tämä Pohjanmaan derby päättyy. Se päättyy tasalukemiin, joka on varmasti reilu tulos loppupeleissä. Kyllä tässä molemmilla paikat saumat voittoon oli. Molemmat halusi voittaa loppuun saakka. Näimme upean jalkapallo-ottelun, jossa mentiin eikä meinattu. Ihan avauspotkusta lähtien tempo kurjan korkealla. Päädystä päätyy. Mentiin todella suoraviivaisesti.